Rakkauden Carpenterista tässä morjens! Tervetuloa uuteen jaksoon ja tänään käsittelemme tämmöistä elokuvaa kuin Christine, tappaja-auto. Elokuva vuodelta 1983 ja tämä perustuu Stephen Kingin samannimiseen kirjaan, joka julkaistiin sitten kanssa samana vuonna. Juonihan tässä elokuvassa on seuraava. Meillä on pojat, lukiolaispojat Dennis ja Arnie sitten, jotka on sitten parhaat kaverukset ja käy koulussa. Ja tää Arnie on sitten vähän tämmönen nörtimpi jätkä ja sitä sitten tämmöiset kiusaajat kiusaa siellä. Eli meillä on vähän tämmönen karjetyylinen asetelma. Sitten tää Dennis sitten, se paras kaveri on sitten tämmönen vähän niin kuin jalkapallotyyppi pelaaja ja tällä yrittää suojella minkä pystyy tätä Arnie, mutta harvoin se on sitten kuitenkaan mahdollista, koska tää on tämmönen kusipäinen kiusaajajengi sitten läsnä. Arniella myös on tämmöiset tiukat vanhemmat sitten, jotka niinku tää äiti varsinkin, joka alistaa sitten tätä poikaansa ja tällä. Elämä on siis varsin tämmöstä niinku ehkä hieman normaalia lukiolaispoikaa ankeampaa sitten Arniella. Tää elokuva sijoittuu vuoteen 1978 ja on kulunut sitten niinku parikymmentä vuotta siitä, kun tämmönen auto on valmistettu. Se on semmonen, kun kirjoitin oikein ylös tähän, semmonen 1958 vuoden Plymouth Fury, semmonen oikein kunnon makee Amerikan rauta sitten, joka tässä kannessakin sitten kuvataan sitten. No Arnie ja Dennis, kun on eräänä päivänä kävelemässä koulusta sitten, niin Arnie iskee silmänsä tai romuksi vedettyyn Plymouthiin, joka on sitten tällä keskellä jotain tämmöistä paskan näköistä pihaa ja menee sitten, oi vittu kun on hyvä auto tällä ja sitten semmonen pappa tulee siihen, että jaha, haluatte sitten ostaa tai että se on helvetin hyvä auto, että vähän ehkä kummallinen auto, että hänen veljensä, se oli tämän veljen auto ja sitten velipoika kuoli sitten ja näin, mutta hän voi myydä tämän auton sitten halpaa hintaan, mitä se nyt pyytää 300 taalaa ja tällä. No Arnie sitten me ottaa hommakseen sen, että entisöi tämän auton sitten omin käsinen, mutta se tuntuu olevan aika helppoa sitten. Muut lukiolaiset ihmettelevät, että hei mitä vittua, yhtäkkiä Arniella on sikamakee helvetin viimeisen päälle restauroita tämmönen Plymouthi sitten ja ajelee sinne koulun pihaan ja kaikki tuntuu menemään oikein hyvin. Mutta tämähän on, jotta tämä elokuva sitten olisi tämmönen mielenkiintoinen tai Stephen Kingimäinen, niin käyhän sitten ilmi, että tämä auto on yliluonnollinen sitten. Eli täällä on tämmöisiä pahoja voimia ja sitten näet tulee tämmönen symbioosi tällä Arnielle ja Christinelle, eli Christie on sitten tämä auton nimi. Niin tulee vähän semmoinen symbioosi, että tämä auto antaa tälle Arnielle vähän tämmöistä itsetuntoa ja sit se niinku vittu, siitä tulee komea jätkä, se pukeutuu eri lailla ja pokaa kaikki koulun muijat, tai itse asiassa yhden tämmönen Leak, jota esittää Alexandra Paul. Hän on näytellyt monessa muussakin filmissä, mennään tähän kohtaan enemmän sitten, että ketä nämä näyttelijät on. Mut pokaa sieltä muijat tällä ja pikkuhiljaa se tilanne alkaa kiristyä sillä että kaikki kaverit huomaa, että ei olekaan ihan mitään, tai ei ihan kauhean normaalia, sitä Arnie on tosi niinku mustasukkainen tästä autosta, ja sitten eräillä treffeillä sitten tää Leak niin meinaa tukehtua, ja auton ovet menee yhtäkkiä lukkoon, ja hirveä valokin alkaa hohkaan sieltä, mitä vittua, mutta Arnie ei tästä välitä, se vaan sanoo, että no, se oli freak accident, ja tämmöisiä hommia sattuu, että omapa, mitäs läksit ja näin, mutta siitä huolimatta Leak sitten haluaa kuitenkin hengata, mutta pikkuhiljaa tosiaan tää Dennis sitten huomaa, että joku on vialla ja pikkuhiljaa alkaa sitten selviämään, että tää auto on itse asiassa tämmönen itse ajatteleva olio, joka haluaa sitten pahaa. Ja niinhän sitten tapahtuu, että tää kiusaaja kusimulkkujoukko sitten, joka on Arnie sitten häirinnyt, niin yksitellen heidät sitten tapetaan mystisesti. Joskaan elokuva ei ehkä ikinä kauheasti selitä, että onko Arnie ollut siellä ajamassa vai onko tää auto operoinut yksin. Mutta kuvaan astuu sitten Harry Dean Stantonen, niin sitten tämä pollari, joka alkaa selvittää, alkaa hiillostaan Arnie, että no missä sä oot ollut silloin ja silloin, että on tappoja tapahtunut ja tällä Arnie, että vittu en tiedä mistään mitään saatanan kyttämiä vittu. Niin, ei ehkä ihan noilla sanonut, mutta kuitenkin
Pointti on se, että auto tappaa ihmisiä ja sitten tämä Leigh ja sitten Dennis sitten yhdessä lyöttäytyvät sitten yhteen ja aikovat sitten pysäyttää Arnien ja Christine tappaja-auton, mutta onko se liian myöhäistä? No, se saatte sitten itse katsella, joo. Elikkä, joo, kauhutrilleri, jännäri, tämmönen ehkä enemmänkin, voisiko tää olla yliluonnainen draama ehkä enemmänkin. Ei tää mun mielestä ehkä ole kauhean siis pelottava elokuva missään vaiheessa, tai yritäisi luoda semmoista kauhusäikyttelytunnelmaa, vaan ennen kaikkea tää on yliluonnollinen thrilleri-draama, missä sitten on mielenkiintoinen tää tämmönen dynamiikka tän Arnie ja sitten tän Christine tappaja-auton välillä, että kummallinen, sitä ei oikein ikinä selitetä, että mistä tämä auto saa voimansa ja miksi se tekee niin, vaan katsoja saa itse päätellä sitten vähän, että mikä sen saa tekee näin ja mitä se haluaa ja tällainen se auto ja mitä Arnie, onko se auto suoraan vaikuttaako se Arnien aivoihin vai onko Arnie vaan tämmönen niin hullu, että se on niin sokea sille rakkaudelle tätä autoa kohtaan, että se ei välitä tästä, että, että jotain mätää Tanskan maalla. Mutta niin kuin sanottu, niin tää on vähän tämmönen yliluonnollinen draama ja vähän niin kuin rakkauselokuva. Ja tässä on ehkä kummallisin ihmisen ja koneen välinen rakkaussuhde, mitä on ehkä ikinä elokuvassa ollut. Että selvästi tässä on tämmöisiä eroottisia sävyjä. Esimerkiksi, jos olette nähnyt elokuvan, siinä on se, kun se auto on paskana tällä ja sitten se Arnie tulee, että show me. Se on vähän niin kuin striptease-esitys siinä, että kun se auto alkaa pullistelemaan omia voimia ja kokoontuu itse kasaan tällä. Se on muuten hieno kohtaus. Se oli Roy Arbogustin tekemä se efekti. Roy Arbogast oli ton John Carpenterin kanssa tekemässä edellisen vuoden The Thingia kanssa, ja se oli se visual effects supervisori. Ei Rob Bottinhan teki nämä erikoistehosteet, mutta nämä visuaaliset efektit oli Roy Arbogast tehnyt, ja tähän se on tehnyt hienon jutun. Tää kohtaushan, missä se auto kokoontuu uudelleen kasaan, niin sehän oli kuvattu ihan jälkeenpäin, että Carpenter oli katsonut sitä ensimmäistä leikkiä, että tää tarvisi jotain lisää tää, että pistäkää siihen, koita keksiä, okei se oli tietysti aikaa ennen CGI:tä, että tämmönen auton itsestään korjaantuminen oli vähän vaikeasti saavutettavissa. Mutta hienosti on tehty ja mun täytyy arvostaa sitä käsityötä, miten se on tehty. Yksinkertaisella, on vedetty takaperin kuvattu sitä, että vedetty niitä ovia sisään sieltä sisältäpäin ja sitten se näyttää siltä, että se tulisi koko ja sitten myös nämä puskurit ja kaikki kokoontuu itsestään. Paljon paremmalta näyttää kuin pussillinen nykyaikaisia CGI-efektejä. Tän tuotti Larry Franco, joka on ollut paljon John Carpenterin elokuvia tuottamassa, muun muassa justiin tää Thing ja Escape from New York, mutta sitten myös tämmönen äijä kuin Richard Corbett, joka oli tuottanut ton Amityville TV-sarjan pari vuotta aikaisemmin, ja Stephen King oli tosi paljon tykännyt siitä, että vittu jees sarja, ja sitten King oli kysynyt siltä, että hei, haluatko sä että on tulossa tämmönen kirja kuin Christine, että haluatko sä, että mä lähetän tämän kirjan käsikirjoitukseen sulle, että luepa se ja katso, että olisiko siinä mitään Vilmi-Nainesta, ja sitten sä luki, että sanot, oh shit, tää on vittu hyvä. Mutta tietysti Kingin kirjat on aina tämmöisiä tiiliskiviä, mä en ole ikinä lukenut yhtäkään, ja en myöskään Christine tietenkään. Tässä oli dokumentti tässä Powerhouse-indikaattori Blu-raylla, että se käsikirjoittaja, joka tähän tuli mukaan, niin se oli sitten paljon sieltä trimmannut juttuja, kuten nyt ei voi 1000 sivussa kirjaa kauhean helposti sellaisenaan siirtää elokuvaa. Ja ilmeisesti suuri muutos tässä on se, että se oli se auton entinen omistaja, joka on muuttunut vähän zombityypiksi. Tai siis se on sen, vähän sen päässä tämän Arnie. Niin se on takapenkillä ja kuiskuttelee sille asioita. Vähän annetaan kasvot tälle kiroukselle. Ja vähän samaan tyyliin kuin mitä on American Werewolf in Londonissa, mikä tuli sitten 81, niin ne oli sitten päättänyt Carpenter ja tämä käsikirjoittaja niin, että trimmataan tää pois, koska tää on vähän samantyylinen kuin toi American Werewolf ja muutenkin, niin jostain pitää trimmata, niin tää on helppo paikka alkaa sitä trimmaa. Ja mun mielestä helvetin hyvä. Tää on selkeästi tää on auto, joka on tässä, riivattu, ja sitä ei avata yhtään, että mistä se tulee. Elokuvahan alkaa siitä, että se valmistetaan 50-luvulla siellä autotehtaassa. Ja mun mielestä se on ihan hauska se alkukohtaus. Näyttää hyvältä, hienosti tehty, näyttää ihan 50-luvulta. Niin siinä tosiaan näytetään, kun se kootaan kasaan tää auto ja sitten se heti yksi jätkä
heittää veivinsä siinä sitten siellä autotehtaalla. Eli toisin sanoen se auto oli heti niin kuin bad to the bone, niin kuin laulussa lauletaan, mikä soi siinä samalla bad to the bone. Sama mikä on Terminator 2, niin auto on paha heti jo siinä valmistuessa. Ja se on niinku hienoa mun mielestä. Tätä ei yhtään yritetä selittää eikä yhtään avata. Christine on tappaja-auto, se on paha ja Arnie rakastuu siihen, joten siinä on mun mielestä hyvä Wilmin pointti. Tää käsikirjoittaja just sanoi sitä, että tää Columbia TriStar, joka on elokuvan tuottanut, niin halusi tälle elokuvalle ilman muuta niin kuin kovan R-luokituksen, mutta tämähän ei ole kauhean verinen elokuva, että Carpenteri varmaan on tietoisesti niin kuin pyrkinyt välttämään, ettei tässä olisi mitään splatteria, koska Carpenterilla varmaan olettaisin näin, että tässä vaiheessa oli vähän paskat fiilikset tosta The Thingistä, koska sehän sanoo, että Thing on yksi hänen lempilapsensa. Ja kriitikot, sen aikaiset kriitikot vihas sitä yli kaikkea. Häntä syytettiin, että miksi tää on niin synkkä, miksi tää on niin verinen elokuva, miksi tää on niin groteski elokuva. Että nyt on menty vähän niin kuin, tiedätkö, yli laidan näiden erikoistehosteiden kanssa, että nämä on too much niin kuin näin. Ja mä veikkaan, että sen takia Carpenter on pyrkinyt tässä elokuvassa välttämään niin kuin tämmöistä niinku erikoistehosteiden käyttöä, veristen, goreisten splatter-tehosteiden käyttöä. Mutta palatakseni tähän käsikirjoitukseen, niin tästä piti saada tuotantoyhtiö halus tästä ilman muuta kovan R-luokituksen elokuva, ja hänelle sanoi, että kirjoita siihen paljon niinku kirosanoja. Ja täytyy kyllä sanoa, että tässä on tosi paljon kiroiluja, ja siis just semmoista kant ja semmoista pillujuttua ja tämmöistä, että siis varmaankin haluttiin, että tämä elokuva on sen aikakauden mukana, eli siis puhutaan 83 vuodesta. Teini komedioittiin sitä kulta-aikaa. Herranjestas, samana vuonna tuli Screwballs pihalle, oli tullut viime vuonna Porkys oli tullut, ja Porkys 2 tuli tänä vuonna kanssa sitten 83, niin siihen on kirjaimellisesti siihen on kiistatta lisätty kyllä vähän niin kuin väriä tähän kielenkäyttöön. Ja no, mä poika ainakin tykkään tämmöisistä, kun kiroillaan. Mutta kriitikoita ilmeisesti valitti siitä, mutta no worries, nimittäin seuraavana vuonna. Ei kun sen parin kuukauden päästä sitten tuli Al Pacino ja Scarface. Ja nämä sitten räjäytti tosiaan tämän kirosanapotin lopullisesti sitten. Keith Gordon näyttelee tätä Arnea, ja Keith Gordon on ilmeisesti ohjannut myös elokuvia sitten. Mä en muista, että mä olisin yhtään Keith Gordon elokuvaa nähnyt, mutta tää oli about ensimmäisiä leffoja tälle päähenkilölle, mitä hän ikinä näytteli, ja täytyy sanoa, että hyvää työtä tekee kautta linja siis, ja voisin vaan kuvitella, kuinka vaikea on tehdä näytellä tästä roolia, kun tää ei ole kuvattu niinku sellainen järjestyksessä, että sen niinku enemmän ja enemmän tässä leffassa se niin kuin vajoo sellainen hulluuteen, mutta sitten kun sä kuvaat sitä epäjärjestyksessä, sun täytyy muistaa, tai niin kuin hahmottaa, että okei, tässä kohtaa mä oon niin kuin näin hullu, ja tässä kohtaa mä oon vähemmän hullu, tossa enemmän ja näin. Sen kaveria tosiaan näyttelee John Stockwell, mikä on kans tuttu paljon Vilmeistä, tää Dennis sitten, ja Harry Dean Stantonin mainittiin, ja sitten Alexandra Paul, eli tosiaan tää, mikä näyttelee tätä muijaa, niin se on kans hirveän tuttu näyttelijä. En taas osaa nimetä yhtään filmiä, missä se on, mutta siis kun mä näin, varsinkin kun mä katselin tätä dokumenttia tässä, että niin okei, toi on näyttelijä on tuttu. Mutta tässä erittäin hyvä rooli, ja siis semmoinen kaunis nainen ja hyvin niin kuin, mä en hetkeäkään oo sillä lailla, että ettenkö mä uskois, että tää oikeesti kärsii tästä ja oikeesti on huolissaan tästä poikaystävästään sitten. Sitten myös näyttelee tämmönen jätkä kuin Robert Brodsky, eli tää tyyppi on mulle ainakin kaikista eniten tuttu tosta Gremlins 2. Se on se jäbä, mikä on, sillä on se Dracula-ohjelma siellä Clampin tornissa, mutta toki tämä jätkä on kyllä näytellyt vaikka kuinka monessa filmissä sitten. Mutta tietysti tämän elokuvan päähenkilö on tämä nimikkohenkilö, Christine, tappaja-auto, eli tosiaan se 5-8 vuoden Plymouth Fury. Mä en todellakaan ole mikään autoekspertti, mä en tiedä autoista yhtään mitään, mutta sen verran ymmärsin tästä dokumentista, tää on hirveän harvinainen auto, että tätä ei valmistettu kuin muutamia tuhansia kappaleita sitten aikoinaan, koska se oli kallis ja se oli ilmeisesti jotenkin tosi vaikea ajaa tai jotain sillä, että sitä ei valmistettu kauheasti. Mutta tätä filmiä varten sitten 23 Plymouthia ne löysi jostain sitten ja entisöi niitä sitten kunnolla, ja 20 niistä tuhottiin täysin, että siinä on sitten varmaan autoharraste ollut sellainen niin kuin kauhuhetkiä. Mutta Carpenter on sanonut, että hän ei alun perin kauheasti niin kuin olisi halunnut ehkä tehdä tätä elokuvaa, mutta sitten kun Thing oli niin hirveä floppi, niin
Niin hän ajatteli, että on jotain on tehtävä, että niin pysyy leivän syrjässä kiinni. Ja hän tarvisi niin kuin joku, että todistaa, että pystyy tekemään niin kuin, semmoisen niin kuin, myös tuottavan elokuvan. Ja 10 miljoonaa dollaria oli leffan budjetti ja tienasi lopulta lippuluukuilla 21 miljoonaa. Että ei nyt voi puhua mistään niin kuin megahitistä, mutta kuitenkin, että ei missään nimessä mikään floppi, mutta siinä ihan ok menestys. Tässä on mulla tää suomalainen Egmont Entertainmentin DVD, ensimmäinen painos. Tässä ei ole mitään ekstroja. Tää oli vissiin joku katsojalahjoitus. Ja huomatkaa, tää on näitä ihan alkupään suomalaisia DVDtä, kun siinä on vielä toi K16, vanhanaikainen 16 video, tommonen tarkastustarra. Ja tässä ei ole niin kuin sanottu mitään ekstroja, mutta sitten mulla on tää Powerhouse Indicator Series, niin Christine, ja tässä oli deleted scenes, ja tässä oli 20 minuuttia deleted scenes, ja ihan mielenkiintoisia. Ymmärrän, miksi ne on poistettu, mikään ei ole kauhean oleellista, mutta ihan hyviä kohtauksia. Lähinnä niinku puhetta siellä koulussa, sitä kouluosioa on lyhennetty paljon ja näin. Sitten oli hyvä dokumentti, melkein, oliko se 50 minuuttia sitten tämän elokuvan alkujuurista ja sitten kehityksestä ja jälkituotannosta ja menestyksestä näin. Ja sitten oli tietysti John Carpenterin kommenttiraita, missä se on tämän pääosaesittäjä jäbän tämän Keith Gordonin kanssa on sitten kommenttiraidalla. Kuuntelin sen ja ei mitenkään kauhean erikoista jäänyt sillain niin kuin mieleen sieltä, että ihan hyvää jutustelua ja tällainen selvästi on ollut rento meininki siellä kuvauspaikalla. Kaiken kaikkiaan John Carpenterin Christine on ihan hyvä filmi. Ei ole ikinä ollut kyllä mikään mun John Carpenter suosikki, ja tää on ehkä Carpenterin näistä hyvistä filmistä semmonen, mikä on ehkä vähiten nähnyt kyllä. Ehkä tää johtuu siitä, että tää on vähän tämmönen autopainitteinen, niin kun, don't get me wrong, ei se ole mitään väärää, mutta se on ehkä semmoista, niin kun, mikä mä en ole niin kun henkilökohtaisesti niin älyttömän kiinnostunut siitä. Ja muutenkin tää on, niin kuin sanottu, tää ei ole oikeastaan kauhua, vaan niin kuin tämmönen thrilleri-draama-meininki, niin sekin on vähän semmonen, mikä on ehkä niin kuin ollut semmonen, että mä en ole sillä tavalla innostunut sillä vaikka mä tykkään tästä, tää on ihan hyvä. Ja sitten tää on kummallisesti tää musiikki, vaikka tässä on John Carpenter ja ton Alan Howardin musiikki, niin se on kummallisesti siellä, itse asiassa musiikki rupeaa soimaan vasta joskus 40 minuutin kohdalla. Mä ihmettelin, että onpas tää hiljainen filmi. Tässä toki käytetään paljon näitä tämmösiä rock'n'roll, ikivihreitä 50-luvun rock'n'roll klassikoita sillä, mutta niin kuin itse tätä John Carpenterin ja Alan Howardin tunnari aletaan vasta kuuleen sitä niin kuin loppua kohti. Ja ehkä just sen takia, tämähän ei ole Dean Kunderankään myöskään kuvaama, eikä sitä musiikkia on niin paljon, niin ehkä just sen takia, että tämä ei oikein tunnu välttämättä niin kuin sellainen niin kuin John Carpenter-elokuvalta ihan täysin, vaan tämä ehkä tuntuu enemmän niin kuin siltä, mitä se onkin, eli Stephen King-filmatisointi. Ja sinällään tää on ihan hyvä Stephen King-filmatisointi. Ei mun mielestä parhaita King-filmatisointia, mutta sijoittuu ilman muuta sinne niin kuin keskivertoa parempaan osastoon kyllä. Ja John Carpenter-elokuvassa ei missään nimessä sijoitu mulla ainakaan sen kärkeen, vaan niin kuin siihen ihan ok-tasolle, ehkä vähän parempaa kuin ok, mutta kuitenkin. Mä annan Christinelle niin, mä annan 3 tähteä. Hyvänä päivänä varmasti voisi olla 3,5 tähteä. 3,5 tähteäkin, mutta ilmeisesti nyt ei ole hyvä päivä, ei vaikka ihan hyvä päivä, mutta niin annetaan nyt 3 tähteä ja papukaija-merkki siihen päälle. Joo. Hei, oletko sinä autoharrastaja? Oletko sinä nähnyt Christinen? Tykkääkö Stephen Kingin kirjasta ja oletko lukenut sen? Kerro nämä kaikki tonne kommenttikenttään, koska minua kiinnostaa kuulla, mitä sinä olet mieltä Christinesta. Ja hei, vittikö painaa sitä tykkään nappia, jos tykkäsit kuukauden Carpenterista ja Christine videosta. Arvostan sitä todella paljon. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja nyt menet tästä katsomaan sitten seuraava Carpenter-aiheinen video sitten. Ole hyvä. Ja vietä oikein hyvää päivän jatkoa sitten jo. Ai niin se piti sanoa. Tää on Powerhouse Indicator 001. Eli tää on ensimmäinen indikaattorin julkaisu tämä sitten. Että tiedätte. Tämä tästä tältä kertaa.